Mikko Lainio, tänään 0-3 voitto Åbo IFK:sta. On nolla pelejä varmaan vähän helpommillakin pelejä tullut kuin tänään. No joo, on nyt tullut vähän tällä kaudella ei niin kauheasti ollut sellainen hommi, mutta nyt oli vähän enemmän, niin kyllä maistui ihan hyvältä. Otit siinä yhden rankkarinkin kiinni ja sen jälkeen vielä aika iso game saveri myöskin. Niin oliko se rankkari semmonen, että tiesit, että mihin toi vastustaja vetää vai olikin ihan intuitio? No en mä tiedä, se tulee vaan jostain. Tulee semmonen fiilis, että se vetää sinne ja sit aavistaa sinne. Ei sen kummallisempaa. Kiitos. Kiitos.